No niin, tervehdys kaikille teille. Jaana Laitila, Alkiopiston rehtori. Ja tänään kerron teille Alkiopiston 3 reitistä korkeakouluun. Keitä me ollaan? Me ollaan kansanopisto täällä Jyväskylän Korpilahdella ja opiskelijoita tulee meille ympäri Suomen. Vähän yli 200 opiskelijaa on tällä hetkellä ja tammikuussa tulee sitten taas alkaville linjoille lisää. Eli siinä 250 paikkeilla vuosittain. Me toimitaan myös humanistisen ammattikorkeakoulun kampuksena ja ollaan kestävän kehityksen oppilaitos. Opintoja me järjestetään yhteistyössä avointen yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen kanssa. Tässä on meidän tämän vuoden opintolinjat. Anteeksi, oli herkkä. Tässä on meidän opintolinjat ja meillä uusina linjoina käynnistyy ensi syksynä luova ilmaisu, luova kirjoittaminen, arkkitehtuurin ja tekniikan aloille suuntaavat opinnot ja sitten täällä teknistä. Liian isoksi tuli tää. Okei. Vähän teknistä säätöä. Noin. Hyvä. Ja sitten uutena alkaa myös viestinnän opinnot. Ja meillä on täällä tarjolla eri alojen opintoja oikeustieteestä lääketieteeseen suuntaaviin opintoihin, sitten biologiaa, historiaa, englannin kieltä ja sitten sosiaali- ja terveysalan opintoja. Eli hyvin laajasti voi valita, mitä täällä meillä haluaa opiskella. No tässä mennään siihen reitit korkeakouluun, eli meillä on tosiaan 3 reittiä. Eli suurin osa meidän opiskelijoista opiskelee meillä avoimen yliopiston ja avoimen ammattikorkeakoulun opintoja. Ja näillä suoritetuilla avoimen yliopiston ja ammattikorkeakoulun opinnoilla sitten haetaan joko erillishaussa tai yhteishaussa yliopistoon ja ammattikorkeakouluun. Ja valintakriteerit vaihtelee oppiaineittain, tiedekunnittain ja yliopistoittain. Ja tällä hetkellä meillä selkeitä väylää opiskelevia opiskelijoita niin on varmaan semmoinen ehkä 30 opiskelijaa. Et se on noin 15% meidän opiskelijoista. No sitten on tämä valintakoe, millä tavalla me autetaan sitten selviytymään menestyksekkäästi valintakokeissa. Niin suorittamalla niitä avoimia korkeakouluopintoja, niin alan sanasto tulee tutuksi, käsitteistöt, vastaustekniikat ja sitten se menestyminen valintakokeessa on parempaa. Ja sitten myös järjestetään harjoituskokeita, jotka valmistaa siihen valintakokeisiin. No todistusvalinnassa me autetaan siinä, että meillä on esimerkiksi lääketieteeseen suuntaavat opinnot ja lääketieteeseen valmentavat opinnot, niin näillä linjoilla opiskellaan fysiikka, kemia, biologia niin kuin lukion kurssit. Ja sillä tavalla kerrataan niitä lukion kursseja ja myös biologian ja luonnontieteen alalla kun käydään ne lukiokurssit uudestaan läpi, niin sitten tosi monet meidän opiskelijoista käy korottamassa sitten ylioppilastutkinnon arvosanoja niissä aineissa, joita he täällä meillä opiskelee. No miten tämä sitten tapahtuu tämä opiskelu täällä meillä niin ensiksi tietenkin pitää valita linja, johon haluaa opiskelemaan. Ei ole kiveen kirjattu, voi valita jonkun toisen linjan tai voi vaihtaa linjaa tai ottaa opintoja ristiin. Mutta kuitenkin itse voi päättää, mitä meillä haluaa opiskella. Sitten opettaja auttaa eli laatii sitä lukujärjestystä ja yhdessä sen jälkeen sitten, kun on se henkilökohtainen opintosuunnitelma siihen lukuvuodelle tehty. Opiskelijana teet sitä yhdessä opettajasi kanssa.
ja vähän, että mitkä on sun omat tavoitteet, kuinka paljon haluat suorittaa opintoja, niin sitten se lukioistus rakentuu senkin mukaan. Ja pysymällä sitten siinä opintosuunnitelmassa, niin saat tehtyä hyvinkin yliopiston opinnoista 2 perusopinnot ja sitten yleisopintona kieli- ja viestintäopintoja. No sitten lukuvuoden aikana liinanjohtajan kanssa käyt HOPS-keskusteluja siinä alussa, sitten keskellä, sitten lopussa vähän, että miten menee ja kuinka hyvin ne opinnot edistyy. Toki mennen tullen liinanjohtaja siinä auttaa niin opintojen rytmissä pysymiseen. No, me on saatu paljon kiitosta siitä, että kun meillä voi opiskella siitä samasta alasta kiinnostuneiden ja motivoituneiden opiskelijoiden kanssa. Ja että se ryhmän tuki on valtavan suuri ja tärkeä. Ja tietenkin ryhmässä tapahtuu oppimista ja sitten opiskelijat voi auttaa toinen toisiansa ja järjestää omia lukupiirejä ja muita opintoja tukevia toimia siinä sen opetuksen ja muun ohjauksen rinnalla. No meillä tosiaan on lähiopetusta ja me saadaan palautetta, että meidän lähiopetus on erittäin laadukasta ja sitten meillä saa henkilökohtaista yksilöllistä ohjausta sekä henkilökohtaisesti että sitten ryhmässä. Ja meillä on eri tieteenalojen opiskelijoita, niin se kampuksen yhteisön rikkaus muodostuu siitä myös niistä mukavista keskusteluista. Mutta tietenkin se yhdessäolo ja vuorovaikutus tässä opistoyhteisössä. Ja meidän opiskelijoista tosiaan 2/3 asuu täällä kampuksella, eli sitten sinne muodostuu tietenkin omat asumisyhteisöt ja kaveripiirit ja kämppikset ja joiden kanssa sitten muuten voi viettää vapaa-aikaa ja muuta touhuta. Ja tosiaan lukujärjestyksessä on sitten, kun mennään sinne kevätpuolelle, niin siellä on tätä valintakoetta tukevia niin kuin lukion kursseja ja sitten harjoituskokeita, simukokeita, niin kuin me täällä puhutaan. Ja tämä on vähän niin kuin korkeakoulun ensimmäinen vuosi. Ja moni opiskelija on yllättynytkin, kuinka tavallaan tämä on tehokkaampaakin monesta kohtaa kuin kaveri, jos on päässyt sinne yliopistoon, niin kaveri voi täällä opistolla meillä ollessaan sit suorittaa enemmän opintoja kuin toinen siellä yliopistolla, vaikka onkin se tutkinto-opiskelupaikka. No mitä hyötyä tästä sitten on, että no aina se livahtaa. Hyötyä tästä on, että jos tulee alkiopistoon, niin tähän nyt on sitten asioita kirjannut ja tosiaan suoritat ne tutkinnon osia ja myöhemmin ne voidaan sitten sisällyttää siihen tutkintoon. Jos tehdään kokonaisuuksia, perusopintokokonaisuuksia tai aineopintokokonaisuuksia, niin ne menee sellaisenaan hyväksi luetaan kaikissa Suomen yliopistoissa. Ja sitten kieli- ja viestintäopinnot yhtä lailla hyvin luetaan osaksi tutkintoa, vaikka sitten hakeutuukin toiseen yliopistoon, jonka opintoja on täällä meillä tehnyt. No ensikertalaisasema säilyy sitten kun tutkinto-opiskelupaikkaa hakee. Ja toisen asteen opintotukimahdollisuus on meillä. Ja sitten ainahan ei tiedä, mikä se oma ala on ja mikä on se oma kiinnostuksen ja tulevaisuuden urahaave. Niin voi kokeilla, voi miettiä, voi etsiä ja opiskella hyvin ristiin eri alojen opintoja. Sillä tavalla saadaan vahvistusta siihen, että mikä on se mun juttu ja sitten hakee sinne. Ja usein tämän opistovuoden aikana niin tämä oma juttu voi muuttua. Huomaan, että ei vitsi, en mä haluakaan opiskella niin kuin kauppakorkeakoulussa, vaan mä ehkä enemmän haluankin mennä sitten ammattikorkeakouluun liiketaloutta opiskelemaan tai päinvastoin. Ja ihan alanvaihtajakin löytyy, että tulee tänne, että hei nyt mä haluan opiskella tätä alaa ja sitten ei se ollutkaan se oma ala, mutta löytyykin sitten joku toinen mielenkiintoisempi.
No meillä saat ystäviä eri puolilta Suomea ja sitten se semmoinen tsemppihenki, joka täällä, että kaikki auttaa toinen toisiaan ja koitetaan päästä niin, että pääsee elämässä eteenpäin. Meillä on paljon haussa erilaisia stipendejä. Niitä meidän yhteistyökumppanisäätiöt niin heidän kauttaan saadaan ja sitten edelleen jaetaan niitä opiskelijoille. Sillä voi vähän saada tukea tähän opiskelun kustannuksiin. No, tässä on nyt pari kuvaa meidän Korpilahti Actionista ja sitten tässä on näitä minkälaisia ajatuksia meillä opiskelleet ovat meille palautteessa antaneet. Mutta mieleenpainuva vuosi, eli-ikäisiä ystäviä kaikille täältä lukuvuodesta tai lukukaudesta on jäänyt. Meillä tosiaan osa opinnoista meillä voi suorittaa puolen vuoden opintoja joko syyslukukauden tai kevätlukukauden tai koko lukuvuoden. Ja niitä sitten kotisivulta voit sitten käydä lukemassa. Tosiaan tähän loppuun, niin että miten tämä nyt sitten tapahtuu, niin ensin meidän kotisivuille ja siellä meillä on jatkuva haku, joustavasti voi aloittaa. Vielä voi aloittaa elokuussa alkaneilla linjoilla ja tammikuussa alkaa tosiaan taas uusia linjoja. Ja valita sieltä linja, johon hakee, täyttää hakulomakkeen. Me täältä opistolta ollaan yhteydessä ja käsitellään niitä hakemuksia saapumisjärjestyksessä ja tehdään valintoja ja ei ole pääsykokeita. Ja sitten lisätietoja saat opiston toimistosta ja voit kysyä, sieltä löytyy kotisivulta linjanjohtajankin yhteystietoja, niin suoraan vaikka linjanjohtajalta sähköpostilla voit kysyä lisätietoja. Yhdessä muiden kanssa opiskelu on antoisaa. Ja tähän ihan lopuksi kiitos webinaarin seuraamisesta ja tervetuloa yksilölliseen ja yhteisölliseen Alkio-opistoon. Moi moi!